Mitä puutekniikka on? No se on puun jalostusta, puun kulkua metsästä käyttäjälle. Puuta voidaan käyttää monenlaisiin eri käyttökohteisiin, rakentamisessa, sisustamisessa, huonekaluissa. Puutekniikan opiskelu on hyvin käytännönläheistä. Labrassa työskennellään paljon, tehdään paljon projektitöitä yrityksiin ja muutenkin yritysten kanssa yhteistyö on hyvin läheistä. Ammattiopintoihin kuuluu metsätaloutta, puuraaka-aineena, puusahausta, puun jalostusta. Ja sitten näihin alan perusopintoihin kuuluu viestintää, kieli- ja luonnontieteitä. Ulkomaillekin on mahdollista lähteä opiskelemaan, esimerkiksi Saksasta löytyy loistavat mahdollisuudet. No, opiskelijaelämä Lahdessa on vilkasta, että täältä löytyy monia eri yhdistyksiä, missä pystyy olemaan mukana eri lailla. Voi olla itse järjestämässä tapahtumia tai vaan osallistua tapahtumiin. Se on itsestään kiinni, kuinka paljon haluaa tähän toimintaan osallistua. No, mitä nämä yhdistykset sitten tekee, on erilaisia lautapeli-iltoja, teemapileitä. Ja me puutekniikan insinöörit itse järjestetään yritysvierailuja ja yrityssaunailtoja. Puualallahan nyt Suomessa yleisestikin on paljon töitä ja mihin me sitten puutekniikan insinöörit valmistutaan. No, tuotantopäälliköiksi, tuotekehitysinsinööreiksi, puutekniikan asiantuntijoiksi ja esimiestehtäviin menee suuri osa. No, Lahden läheltähän nyt töitä löytyy sen takia paljon, että täältä löytyy suuria yrityksiä kuten UPM, Isku, Koskinen, Novart ja monia muita suuria yrityksiä. Ne takaa sen, että kesätöistä ei varmasti tule olemaan pulaa.